like oxygen. Oh, in an otherwise suffocating world, I'm reaching out for arms I'm drowning in. In the open-ended love we're making, girl. Exhale the past, inhale the future that lasts. Change my heart, change my mind. For the last time, I wanna believe in the life I've led. I don't wanna leave another word unsaid. You know my heart will follow you in tomorrow. In tomorrow. Shared my evidence, you once really cared. I'm reaching for a hand to pull me up, up. One open to an everlasting love. Exhale the past, inhale the future that lasts. Change my heart, change my mind. For the last time, I wanna believe in the life I've led. I don't wanna leave another word unsaid. You know my heart will follow you in tomorrow. In tomorrow. Oh,
No niin. Tervehdys kaikille vastaanottimien ääreen siirtyneille ihmisroskille. Vaakunaliigaa tarjolla. Tämä on hyvä alku. Kutsu heti katsojia ihmisroskiksi. Olin juuri sanomassa samaa, että niin kuin, tälläkö sä meinaat saada meille lisää katsojia? Joo, tai sitten vähentä. Kato, taisi vähentyä 3:lla toi viewer amount heti. Jäs katsoi oikein. Meni just niin kuin haluttiinkin. Kyllä, juuri näin. Joo, toivottavasti Hawk on jo paikalla. Päätin, että pidetään nyt sitten studio, kun Hawk oikein varsinaisesti pyysi, että saisiko näitä studioita aina välillä tänne, kun viimeksi oli kuulemma jopa pitänyt siitä mun ja Rakiksen alkuhöpinöistä. Uhuh. Nyt Hawk on offline ainakin tuolla Discordin puolella, niin voi mitä poika missaakaan. Tosin se voi tietysti olla, että se oli Rakiksen puoli, mistä hän piti. Niin, se voi olla, että Rakishan ei nytten ole paikalla. Joo, Rakis on kiertueella parhaillaan, ja se ei ole Rocket League kiertue. Niin, joku tekee ns. Oikeitakin töitä. Joo, tai harrastaa. Tai siis harrastaa töitä. Niin. Juuri näin. Niin. Joo. En mä tiedä, kyllä tätäkin voi jossain määrin kutsua harrastamiseksi ja työnteoksi, kun täällä pitää kuitenkin yrittää asiallisia höpötellä, eikä mennä aivan solmuun sanoissa. Onneksi mä oon vaan teknisenä tuottajana tässä produktio. Niin. Jos on huono päivä, niin pistät itse mutelle ja mä joudun selviämään tässä 13 minuuttia vielä soospiikkinä. Juuri näin. Pitääks meidän hommaa vielä semmonen produktion kello? No, joku kellohan tuolla on seuraava ottelu alkuun ylänurkassa. Niin, ehkä tuollahan se. Toi juoksee, totta. Joo, sulla oli jotain puhuttavaa meille ainakin bracketista. Joo, sarjataulukkoa voisi tietysti laittaa ruutuun ja yleisössä saat esittää kysymyksiä ja muuta. Se on jopa toivottavaa, niin me saadaan tää 10 minuuttia tässä kulumaan. Katsotaan, pitäisikö tosta lähteä nyt sit. Tänäänhän on ihan syheröinen matsi käynnissä. Erittäin kova tasoinen niin kuin lähtökohtaisesti toi Varsinais-Suomi Uusimaa. Periaatteessa, eikä edes periaatteessa, vaan käytännössä, jos jompikumpi voittaa 3-0, niin se joukkue varmistaa kolmospaikan. Eli kumpi hyvänsä joukkue ottaa täysin se ottelu haltuun, niin sitten on kolmospaikka varmistettu. Ja siitä voidaankin edetä tietysti ylöspäin, että ensimmäinen paikka, eli runkosarjan voittajahan on jo varmistettu, ja se on Suur-Savo. Kyllä. Oliko sulla Snekse ääni valmiina? Aivan, onhan se. Onko tähän väliin aika pistää äänitehosteita? Joo, eli otetaan uudestaan. Eli runkosarjan on varmistanut Suur-Savo. Ole hyvä. Tuliko ääni striimiästi? Tulihan se. Loistavaa. Ja sitten seuraavan kerran vielä sama ääni ja runkosarjan kakkospaikan on varmistanut Keski-Suomi. Ai että, tuo on ihanan masentava ääni. Se on siis Portalista, jos joku ei tunnistanut. Aivan täysin laillisesti klipattu irti. Maksoi Valvelle aika paljon siitä, että saadaan käyttää sitä Vaakunaliigassa. Mutta joo, ja tänään saatetaan saada kolmospaikan varmistaja. Mutta se vaatisi tosiaan sen 3-0 voiton jompaan kumpaan suuntaan. Jos menee 2-1 voitto, niin sijoitukset voi vielä muuttua. Ja tuolla on eilen loistavan voiton Keski-Suomesta ottanut Pirkanmaa vielä tilanteessa, että juuri oikealla 2-1 he voi nousta vielä kolmanneksi, mutta se vasta onkin syheröinen. Itse asiassa eikä Varsinais-Suomelle riitä 2-1 voitto. Uusmaalla on vielä matsi jäljellä. Eikö niin, Uusmaalla on vielä yksi pelaamatta, totta. Joo, enhän mä tuota sarakettä osannut katsoa ollenkaan. Kyllä, ja juurikin niin käy, että jos me kirjoitin tämän ylös itselleni. Eli jos Varsinais-Suomi voittaa 2-1, se pääsee 19 pisteeseen. Ja täällä on Uusmaa,
Kyllä, Uusimaa pääsee 20, jos voittaa 3-0 Pirkanmaa. Joo, kyllä. Ja koska tasapisteissä seuraava ottelu ratkaisee, niin kuulkaapa tämä. Eli jos Uusimaa voittaa 2-1, niin Pirkanmaa voi vielä nousta kolmanneksi. Koska tällöin Uusimaa voittaa 2-1, niin he ja Varsinais-Suomi on tasapisteissä. Jos Pirkanmaa voittaa 3-0 Uusimaa viimeisessä pelissä, he kaikki kolme on tasapisteissä. Eli silloin keskinäiset sijoitukset ratkaisee. Kyllä. Mites siellä ja menee? Uusimaalla on etu Varsinais-Suomea vastaan, Pirkanmaalla on etu Uusimaata vastaan ja Varsinais-Suomella on etu Pirkanmaata vastaan. Eli tässä vaiheessa ruvetaan katsoa points differenssiä. Käsittääkseni silloin menee aivan tasan nämä edut ja sitten maaliero ratkaisee. Juuri näin. Joo, kyllä. Tästähän saadaan vielä tiukka mähinöinti. Mä oikeastaan toivon, että näin tapahtuisi niin epäloogiselta kuin se tuntuisikin, mutta se on se silleen mahdollista. Pirkanmaa voi voittaa Uusimaan 3-0, vaikka en jaksa uskoa, että Pirkanmaa olisi niin ylivoimainen. Tänään tosiaan 2-1 jompaan kumpaan suuntaan olisi mun mielestä kaikkein legitein veikkaus. Joo, kyllä. Mites siellä nyt menee noin points differenceit, jos nyt me veetään absurdisti, että tilanne päättyisi kaikille kolmelle tasapisteeseen? Niin siellä on Varsinais-Suomi 29, Uusimaa 17, Pirkanmaa 13. Eli jos näin absurdisti niin oikeasti kävisi, niin tämänhetkisellä tuloksella Varsinais-Suomi pitäisi tuon kolmannen paikkansa. Mut kannattaa myös muistaa, että jos näin käy, niin Varsinais-Suomi nimenomaan häviää otteluita, ja Pirkanmaa voittaa paljon otteluita, ja Uusimaa voittaa vähän, niin silloin ne just vähän menee siihen suuntaan, että ne tasottuu. No joo, mutta Varsinais-Suomella on kuitenkin aika iso kaula, kuitenkin 12 pistettä toi ero, tai 12 pisteen ero erossa. Joo, itse asiassa 15 ja 14, tälleen. Varsinais-Suomi 29, Uusimaa 17. Eiks me points differenceä kuitenkin difference. Katsota? Kyllä. Minä katsoin vain pointsia. Joo, no niin, points kyllä. Eli tehdyt ollut. Päästetyt maalit suhteessa. Joo. Silloin tarttis Pirkanmaalta vähän niinku Uusimaalta muutama isompi voitto tänään ja Pirkanmaalta sitten, joo, kyllä se niinku on Varsinais-Suomella aika hyvin hallussa toi kieltämättä. Jep. Sieltä Jihu huutelee Uusimaa, let's go. Eiku hetkinen. Onneksi olkoon Jihu, eilisen ottelun sankaripelaaja lähestulkoon. Subina sisään ja 2-1 voitto Keski-Suomesta, se oli kyllä kova saavutus. Tossis toki lätki 6 maalia. Melkein kaikki joukkueensa maalit. 5 maalia 6 demoa taisi olla Tossiksella. Jihu saa myös kyseenalaisen kunnia olla ensimmäinen, joka kommentoi tänne chattiin. Mut joo, Jihu, just puhuin siitä, että teillä on se teoreettinen mahis vielä päästä kolmanneksi. Jos missasit tän jokseenkin kiinnostavahkon äskeisen syklin, en aio sitä kyllä enää poistaa, koska, anteeksi, toistaa, ei poistaa, vaan toistaa, koska siinä menee sulle 5 minuuttia, kun mä sen kerron uudestaan. Kyllä. Ollaanko me muuten missään vaiheessa näytetty meidän pistepörssiä? Mä viime Vaakunaliigastudiossa sitä näytin, mutta ei sen tietysti pahitteeksikaan olisi sitä uudestaan näyttää, jos sarjataulukoista ei ollut enempää mähinöintiä. Chatissa saa toki kommentoida, jos haluaa jotain sarjataulukoista tai muusta kuulla. Joo, ehdottomasti saa puhua. Pieni hetki, mä vetäsen ton meidän semmonen häpeällinen yksityiskohta, että viime matsin tuloksiahan ei ole vielä päivitetty sinne. Mut tää voidaan vetästä kätevästi Jihu ja Pirkanmaa syyks, koska Pirkanmaa siis, siis pistepörssiin ei ole, kyllä, joo. Olet ihan oikeassa. Pirkanmaa ei ole vielä päivittänyt niitä sinne, niin syytetään Jihuta tästä. Joo, käy mulle oikein loistavasti. Keski-Suomi häviäjänä kävi nohevasti jo päivittämässä pisteensä, ja vissiin Pirkanmaa juhlii vieläkin sit voittoa sen verran intensiivisesti. Et. No, kuulostaa ihan juhlinnalta. Joo, ei päässyt paljon juhlimaan Jihu eilen, ainakaan hän joutui pelaamaan 3xp-matsin vielä eilisen pelin jälkeen, joka sitten rökit teki aivan täysin, ja Kalle teki jotkut kaikkien aikojen pisteennätykset siellä 3xp-mässä ainakin tämän kauden, että se oli aikamoista touhua. Aika mahtavaa. No niin, siellä pois meillä. 6+3 vikaan peli, se piti vielä sanoa, se oli ihan kiva. Joo, siellä pois nyt tän sulle vähän pistepörssihöpötystä mahdollista suorittaa. Joo, otetaanpa se täältä auki itselleen, niin sitä on vähän helpompi katsoa kuin tuolta pieneltä striimiruudulta. Joo.
sinnehän ei tosiaan... Jihu on pelannut vasta 2 peliä, eli on aika syvällä siellä. Yep. Ensimmäisessä pelissä 4 pistettä per ottelu. Nyt tuli kyllä paremmat saldot siihen. Ja tänäänhän Orient on kehissä pelaamassa vikaottelua. Torkki ja Allu ei tehnyt, pelasi viimeisen ottelunsa ja ei tehnyt paljon pisteitä. Jos Orient tekee joku aivan älyttömän suorituksen, niin on se pieni mahis vielä nousta. No joo, on siinä on ihan pieni mahdollisuus kyllä. Että jos siellä on tosiaan 73 pistettä Orientilla ja Allulla 84, niin... Katsotaan, tässä paljon siinä tulee pisteitä. Ne voisi tietty päivittääkin. Allulle tuli tänään 7 pistettä ja Torkille tuli 6 pistettä. Siis eilen vai? Eilen, kyllä. Joo. Mut toki Uusmaa on niin kova vastus, että vaikea uskoa, että Orientti lätkisi mitään 10 pistettä per ottelu. No se vaatisi tietysti vähän vähemmälläkin riittäisi kyllä, että... Niin. Tässä Orientti oli Orientti maalipörssissä 37 maalia, 45% laukauksia. Tai siis laukausprosentti 45. Mutta edelleen mä oon ylpeä tosta Tyrannin 100% laukausprosentista. Yksi se laukaus pilaa ja... nää statsit kyllä tuolla. Yksi laukaus ja yksi tehty maali. Joo, ja se kun täällä on tää painotus täällä pistepörssissä, eli se on se vihreämpi, mitä korkeammalla sijalla se on, niin kaikki muut on aika vähän vihreät, koska Tyranni on niin ylivoimainen siinä. Kyllä joo. Mä oon tänne vaivihkaa lisäily vähän tilastokategorioita. Tuon maaleja kautta erä mä taisin lisätä tuonne maalipörssin puolelle. Ja se on ihan hyvä. Syöttöpörssiin samaan ja torjuntapörssiin torjunnat per ottelu. Tuo torjunnat per ottelu onkin mielenkiintoista dataa. Mitäs siellä on? Siellä on Tyrannilla. Tyranni melkein johtaa sitäkin pörssiä. Siellä on joku 40 ja Kurmu molemmat yli 6. Tätä käytiin. Viime pistepörssikatsauksessa käytiin tätä läpi, kun Kurmu vartavasten toivoi, että katsotaanko torjuntapörssiä. Joo, siellä on Kaakkois-Suomi aika korkealla torjuntapörssin puolella. Joo, tosiaan. Jompikumpi heistähän se voittaa, jollei Orientti äidy tekemään 30 torjuntaa. Eikä sekään varmaan riitä. Tuskin riittää. Miltäs meidän joukkuepörssi sitten näyttää? Sieltä voisi katsoa vaikka tehtyjä maaleja, tämän päivän otteluita. Siellä on Varsinais-Suomi tehnyt 78 maalia, Uusmaa 62, yksi ottelu vähemmän toki pelattuna. Se on kyllä aika yllättävää sikäli, että Uusmaa on lähtökohtaisesti paperilla sellainen joukko, joka voisi tehdä paljon maaleja, mutta Varsinais-Suomi on perustanut tosi hyvää joukkuepeliä hommansa. Kyllä joo. Ja tässä vaiheessa on semmoinen hyvä varoituksen aihe sullekin sanoa, että meillä on vielä 2 minuuttia pelin alkuun. Joo. Aikahan riens yllättävän nopeasti. Pitää varmaan pistää servu ylös. Joo. Niin kuin sanoin, kyllä tässä 15 minuuttia pystyy höpisemään joo, vaikka... Joo, kyllä, kyllä. Vaikka päällänsä. Kyllä. Tuo on myös ihan kaunista katsottavaa toi Keski-Suomen yhteenlaskettu pistearvo. Siellä on kuitenkin niinku 229,5 pistettä. Mitä? Millä logiikalla siellä on puolikkaita pisteitä? Torjunnat on 0,5 pistettä. Aivan, totta. Sieltähän se tulee. Se on se minun tekemä fiksaus, jonka olet saattanut unohtaa sen takia, kun mä sniikkasin sen joskus tuossa kauden alkupuoliskoilla, kun keskisuomalaiset miehitti pistepörssini. Joo, sehän oli tosiaan se puolen pisteisen lasku. Ja. Toinen tiimi muuten tuli servulla ihan varoituksen huomasin kyllä. Että tätä varten minulla on 2 näyttöä. Se on hyvä se, niin tiedät, että peli saattaa yllättää ja jopa alkaa. Joo. Tässä kellohan lyö sitä puolta aivan pian. Kyllä, kyllä. Eli löit serverin, sanotaanko, aika loistavaan aikaan käyntiin. Siellä on pojat varmaan ollut sormet syyhyten painamassa join gameä. Se voi olla, mä annoin sen salasana niille niin aikaisin, niin ne on varmaan rämpyttänyt jo 5 minuuttia niitä nappeja. No, sähän pistit, että viisaria vaille. Jotain tällaista laitoin. Jes, ja olihan nyt niin, että sä oot sekoittanut nää joukkuevärit, niin kuin mä arvelinkin.
En varmaan. Joo, olit. Mä sanoin, että sininen olisi Varsinais-Suomi, mutta ei sillä ole merkitystä. Mä korjasin sen jo. Okei. Se on hyvä. Se tuli varmaan niinku ihan refleksinä tää, että sininen on Uusmaa. Se näyttääkin niin paljon paremmalta. Mun mielestä Uusmaalla on tosi paljon sinistä yleensä vaakunoissa. Tietysti kun rannikolla ainakin pääosa Uusmaasta on. Kyllä vaan, kyllä. Sitten enää odotellaan sitä, että saadaan toinenkin joukkue palvelimelle. Näinpä. Katsotaan, onko sieltä lähti, sieltä. Eikö meillä nyt ole kaikki joukkueet palvelimella? Onhan ne ja sieltä lähtivät jo enemmän joukkueisiinkin. Orienttilla on hieno. Siis on 3 Grand Champ-title käytössä. Oi, oi. Katsotaan, tuoko se hänelle voiton. Sieltä lähtee. Tasainen aloitus. Hyvin osku seurasi sieltä ja heti nähtiin yksilötaitoa. Orientti, se on se tähtipelaaja, jonka pitäisi pystyä vastaamaan tuohon yksilötaitoon. Ei saanut torjuntaa. Oli aika... Vähän taisi vetää jarrut pohjaa ja... Just veti jarrut pohjaa ja osku pisti siitä. Nokkaa hipoa ja pallon maali. Seuraava seuraus, sen voittaa Orientti Korro just ja just. Korjaa palloa ohi maalista. Aika hyvä flippipallo tulee sieltä. Limskulta hyvä lento, voittaa pallo vielä maali eteen. Korro ottaa rauhassa, pistää pallon backboardiin. Orientti, hyvä purku. Korro on ensimmäisen kuitenkin. Ja hyvä syöttö maali eteen. Siellä on Rexer nopeasti. Takas maali eteen. Oskulla vetopaikka, Pelikram pääsee väliin. Oskulta vähän huolimaton syöttö. Melkein rankaisee heti, sieltä haetaan ylänurkkaa vähän ohi maalin, puolustus oli toki paikallaan. Rexerit, hyvä backpassi Korrolle. Korron veto on kuitenkin löysä, Pelikram aika rohkeasti lähtee oman maalin edustalta ja taito loppuu tai boosti kesken, tai molemmat. Ai, yritti jo vähän niinku airdribblee tai sit oli muuten vaan jousessa ja tuli syöttäneeksi oman maalin eteen. Siinä oli niinku taaksepäin liikkeestä. Tuo hyppy suoraan, joka sitten selitti tuon vähän epämääräisen lentorada. Joo, tuo on todella hidas lentorata. Tuossa olisi tarvinnut parempia airdribble-taitoja, niin olisi pystynyt vielä pitää pallon hallus ja viemään se eteenpäin. Boosti jonkun verran kuitenkin oli. Jep. Ja Uusmaa on 2-0 johdossa. Nyt se Varsinais-Suomen joukkuepeli on vielä loistanut poissa. Nyt on menty Uusmaan komennossa. Siellä on hyvin ottanut. Jos Uusmaa pitää kovaa tempoa, niin se voi olla just, että Pelikram ja Limsku on vaikeuksissa. Toki Uusmaallakin on parempia doubles- ja solo-pelaajia. Rexer ja Osku on ainakin käsittääkseni kakkosissa parempi kuin kolmosissa. Siinä Rexer voittaa hyvin pallon maali eteen. Korro käy hakee sieltä aika hyvä syöttö, ikävä pomppu. Pelikram missä Orientti on joutunut paikkaushommiin ja saa sen vielä pelastettua. Nyt hyvä syöttö Rexerin Limskulle ja saa maali eteen. Syöttö. Hyvä pikku kuvio. Oli joo. Rexerit loistava katko. Korro on ensimmäisen pallossa. Sieltä tulee paraatipelastus Limskulta. Ja Limskus Pelikram. Siitä saadaan pienellä syöttöpelillä pelikäyntiin Rexer kulmaan. Siellä on Osku vähän oudossa rotatessa. Syöttää hyvää Orientille. Anteeksi Korrolle siihen oman maalin eteen. Ja Korro pistää kovaa pallon pois. Ja Orientti sieltä Pelikramille. Kova veto. Onko se maalissa? Ei oo se. On se! Double touch! Siellä lens pelikaani, lens komeesti ilmassa pallon maaliin. Hyvä tyylittely. Olipa härö osuma, vähän niinku eturenkailla tuli toi tatsi, niin pysähtyi kuin seinään pallo tosta backboardista. Joo, lähti todella hiljaa maaliin kohden, mutta hyvä sijoitus. Siellä on taas Pelikram ilmassa. Pitääkö näitä Pelikram ilmalentoja peräti varoa? Ei tarvitse. Se oli Korro aivan 100-0 voitto ja ehtii vielä palloa itse ensimmäisenä. Aikamoinen pinch. Osku. Korro, nyt tähän anteeksi. En tiedä mistä olin puhumassa, mistä joukkueessa, mutta siis Uudenmaan tätä yksilöpeliä. Toinen soolottaa, kaveri onkin edessä, niin sit törmäillään. Sieltä oli Oskulta tullut doinkki. Joo, oli hyvin. Hyvä. Pomppi Korro siitä taas menee ajatukset ristiin. Korro lähtee driblaa omaa päätyyn ja Oskuka se oli, joka meni ohi, mutta hyvät airdriblet Korrolle. Sieltä aika erikoinen
Saipaalla maali eteen. Ja nyt on joukkue, nyt on kaksi jätkää ilmassa. Siellä on maalipaikka ja se on maalissa. Saiko Limsku syötön? Sai Limsku syötön. Limsku otti syötön ja yritti saada vielä maalinkin, mutta Pelikram ehti. Ei, kun mä katsoin, että osuiko Limsku tuossa ilmassa vielä ennen Pelikaania, mutta ei se tainnu. Ja oli lähellä kyllä, ettei olisi siitä ottanut vielä. Saattoi ainakin puolustusta vähän jousittaa. Toki puolustus oli aivan seisovilla renkailla tuossa maaliviivalla. Ne on Varsinais-Suomi on saatu hyvin mukaan peliin. Nousseet vaikeasta asemasta tasoihin. Orient on ollut aika hiljainen, ei paljon näkynyt Orientti. Orient on se, jota yleensä pitäisi näkyä. Pelikram ja Limsku hyvin ottanut ohjat käsiinsä ja saanut hyviä suorituksia se haparoivan alun jälkeen. No nyt oli Oriento ilmassa, nyt osuuko palloa, siellä on Korro oikein sijoittunut suoraan Oskulle. Hyvä idea, Limsku kuitenkin ehtii palloa. Ai jäi Rexerilta vähän ehkä liian luja syöttö. Korro hyvin kyllä sai pallon vielä backboardiin vaikeasta asennossa. Nyt Rexer pistää taas kovaa, se tippuu alas, siellä on Orient paikalla, tipputtaa se Oskulle. Pallo maali edustaa, Pelikram on oikein sijoittunut, tuhotaan, mutta anteeksi, tuhoa Korro ja pääsee vastahyökkäykseen taas ilmassa. Matalalla lennolla Korro purkaa, Korro ohittaa yhden, ohittaako toisen. Sieltä syöttö Rexerille loistava kuvio, meni vähän taakse ehkä, siellä oli kaikki kolme vierekkäin ja Osku vetää, Pelikram torjuu. Korro nyt on backboardis, pallo pahasti Orientilta, ammattimiehen purku. Joo, kyllä nyt niinku koko ajan sattuu ja tapahtuu niinku, jos eilinen peli oli nopeatemposta, niin tää on ehkä vielä siitä pykälä ylöspäin. Joo, ja sieltä paukkuu, mikä veto! Epäonnistui täysin, kun ois saanut maalikohde, siinä olisi ollut ratkaisun paikka. Orient nyt missä aika pahassa paikassa, Rexer tulee ja saa tyhjän maali. Siinä oli kova luotto, että Orient osuu. Pelikram olisi toki voinut vielä paikata sen tilanteen. Rexer taisi pikkasen jallittaa kaveria. Oliko ihan vanha kunnon feikki, mutta Rexer oli hyvää kontrollia, pääsi siirtää pallon sen jälkeen tyhjiin. Ja 20 sekuntia aikaa Pelikram tönäsee Limskun pois ja sen takia Korro voittaa haaste ja saa pallon maali eteen ja saa vielä toisenkin sieltä. Jos ei kosketuksen, niin ainakin hämäyksen. Orient joutuu tekemään voimattoman puru. Voiko antaa Orientille liikaa tilaa. Orient pääsee nollaboostille, vielä tekee maalipaikan. Rexer purkaa hyvää Limskuta, hyvä pallon maali eteen. Olisiko Rexer se siinä? Korjaa. Se on siinä. Se on siinä. Sidiski uudelma on lopussa vähän tämmönen vielä, että nyt varotaan liikaa ja Orient pääsi vielä luomaan puolittaisen paikan. Joo. Sanottiin, että Orient on hiljainen, mutta on siellä pisteitä ja torjuntoi tullut. Joo, ehkä niinku tälleen näkyvyyden kannalta hiljainen, mutta pisteiden puolesta ei niinkään. Joo, kyllä niinku puolustuksessa oli mies paikallaan. Ja seuraavaan erään. Ja tällä kertaa ei ole näitä. Tälläkään kertaa. Niin. Uusmaalle yksi voitto ja heillä on tosiaan kahdella putkivoitolla mahikset kolmos sijaan, jos he voittavat molemmat pelit. Ja Varsinais-Suomi tietää, että ei voi ainakaan tässä pelissä kolmos sijaa enää varmistaa. Tai en tiedä tietävätkö, mutta me tiedetään ainakin niin, se heidän ainakin puolesta. Me tiedetään. Kyllä. Vähän painetta Uudenmaan backboardissa. Rexer on vaikeassa asennossa. Korro loistavasti tulee sieltä ja lisää painetta. Samaan kulmaan nyt pistetään palloa. Oskulta voimaton purku. Pelikram hyvä syöttö. Orient lentää sivulta. Nyt on paikka ja... Se on siellä. Loistava veto. Orient maltto mielensä ja odotti, että pallo laskee tarpeeksi alas, että se pystyy pistää sisään. Ja osui juuri oikeaan aikaan palloon. Vähän aikaisemmin, niin se olisi osunut rimaan ja kimmonnut. Itse asiassa se osui tossakin rimaan, mutta... Joo, osui rimaan, mutta se osui juuri rimaan sopivasti kyllä, ja meni sisään. Ja oli sopivan löysä veto, että se ei mennyt suoraan eteenpäin, vaan vähän laski alaspäin. Erinomainen maali Orientilta siitä. Nyt on aikaa Limskul Orientilla. Vähän liikaakin, kumpikaan ei mennyt palloon. Vähän miettii, että kuka sen ottaa. Ja siitä saadaan kuitenkin hyvä purku. Nyt on huono Rexerilta Pelikran maali, että Orient on siellä Rexer. Limsku rima, nyt pyörii, Orient viimeistelee.
Flexer torjuu sen ensimmäisen sieltä. Ai ai, kun Korro olisi varmaan pystynyt torjua paremmin sen pallon, ja pallo jäi maali eteen sieltä. Sieltä päästiin korjaa pallot sisään. Nyt Varsinais-Suomi aloitti 2-0 johdolla tässä erässä. Katsos vaan, siinä on Oski jallittaa pallon maaliin. Nyt Korrolla on aikaa. Siellä on Osku backboardissa. Katsotaan, nähdäänkö jotain. Pelikram estää. Osku taisi osua palloon. Pelikram estää. Osku palloon. Rexer lähteekö airdrible? Sieltä lähtee vippi ylänurkkaa. Sieltä Orient saapuu paikalle ja pääsee jatkaa. Hyvä veto. Siellä on backboardissa pallo. Puolustus ehtii. Orient oli loistavasti sijoittunut pistää sen maaliin. Joo, kyllä mä väitän, että siinä olisi maali ollut, jos ei olisi ollut puolustaja välissä. Ja sillä aikaa keskialue kamppailulla Limskulta backboardi ei riitä boostit. Orientilta ikävä backpassi, mutta se on suoraa Pelikramilla. Osku purkaa Rexer, nyt ohjauspaikka kääntyy palloon, saa sen etunurkkaan, se oli löysä. Orient ojaa jälleen paikalla ja hyvä syöttö Korrolta. Pelikram tulee hyvin sieltä takatolpalta, purkaa Oskun kautta pallo keskelle. Osku taitaa ehtiä sinne, ei hae syöttöä, laittaa löysän vedon. Pari missii, Korro pääsee vetäsemään. Loistava torjunta, uusi veto, se on ohi. Nyt Pelikrami pitää saada se ja saa vielä torjunnan. Rexer pistää lisää löylyä. Rimskulta hyvin pallo kulmaa. Orient fiksusti vähän rauhoittaa peliä, mutta joutuu kuitenkin roiskaseen vastustajalle pallo. Pelikrami on Orient siellä palloa alla, Rexer katkaisee. Joo, nyt on kyllä nopeatemposta peliä. On, oi hyvä katko Orientilta. Oi, oliko se flip resetti peli? Oli. Oi joi, harmi kun se ei mennyt, se olisi ollut uskomaton maali. Se flip resetti blokilla, se on aika harvinaista. Sieltä missaa Korro, Osku pääsee vielä syöttää keskelle. Korro erikoisessa paikassa, ei uskaltanut ottaa palloa. Ei ehtinyt kukaan Uudenmaan jätkä siihen. Pelikram hyvin. Fiksusti dribblaa hitaasti ja tökkäsee vielä Rexerin pois. Ei, ai, torjuu mut Orient on aivan yksin siellä. Pelikram teki tässä hyökkäyksessä kaikkea paitsi maalin. Teki myös torjunnan. Siis kaksi blokkia maali edustalla, kun on syöttänyt itse sen. Ja sit torjuu vielä pallo. Tässä on kyllä pakko siteerata Carnivoraa chatin puolelta, että Limskulla on kyllä ylätolppatauti päällä. Ylätolppa, mielenkiintoinen termi. Yleensä sitä kutsutaan ylärimaksi, mutta... Voi... Hieno ohjaus Orientilta. Ehtii vielä siitä laittaa pallon keskelle. Siellä ei ole kakkosmies paikalla. Se oli hyvä syöttö vielä kaiken lisäksi siihen. Olisi ollut maali, jos siellä olisi ollut kakkosmies lähellä mennä palloon. Ja Osku nyt pomppii keskelle. Orientti lentää kaukaa ja saa pallon Limskuun kohde. Limsku, hieno dribble ja siitä flikki. Vähän löysä flikki. Puolustus ehtii paikalle. Korro oli hyvin lukiton, että sieltä tulee flikkiä. Joo, sijoittuu oikein sen jälkeen. Nyt Uudenmaalla on kiire. Tässä on 1-1 tulossa. 3-0 johto Varsinais-Suomella. Uusmaa saa sitä hyökkäystä ja Orient viime hetkellä välissä. Nyt on kyllä muutama läheltä piti tilanne ollut. Enemmänkin kuin muutama. Uudenmaalla on ollut monta hyvää tilannetta. Niin kuin nyt on taas yksi Oskullon. Ei saa kunnon vetoa aikaa. Se oli vaikea asento. Siitä kova veto olisi ollut maali. Varsinais-Suomen puolustus on kestänyt loistavasti ja nyt hyvä alkusyöttö Limskulle, joka saa vaan voimattoman maali. Että Orientti on just oikein sijoittunut. Rexer purkaa, siellä on Osku pallo alla. Pallo ilmaa, meneekö Korro sinne? Ei uskalla mennä, eikä mene Oskukaan. Ja Pelikran pääsee purkaa paineen ja nyt pomppaa muuten hyvin maali. Siellä kävi Limsku vissiin ajeli Pelikrammi, ettei vahingossakaan vaan pääse tekemään 4-0 maalia. Joo, siinä oli kyllä helpon näköinen maali, mutta ei kelvannut puolustukselle eikä hyökkäälle. Mutta Varsinais-Suomea ei varmaan se tässä vaiheessa juuri haittaa, kun on 14 sekuntia aikaa. Ja Uusmaa ei pääse kunnolliselle paikalle vielä. No, just heti kun sanoi, että ei pääse tulee maali. Siellä Korro kuuntelee, mitä sä Inter just sanoit, ja pistää pallon maaliin. 1-3. Nyt nopea kick-off-maali. Pieni mahis Uudenmaalla. 2 kick-off-maalia. Rexer saa vielä vedon, sen olisi pian mennä maaliin. Se ei mene, se on löysä vähän ohi. Ja
2-3 voitto Varsinais-Suomelle. Crispe sanoi, että Korrolla on vieläkin paha mieli, kun veni sitä turpaa Hearthstoneissa. No ihan hyvin se Korro on kyllä pelannut molemmissa peleissä. Tässäkin teki ensimmäisen tai ainoan joukkueensa maalin ja vei sillä Renkserilta tuon, jos tuota voi MVP sanoa, mutta Orientti vetäisi aika kovat yli 800 pinnaa. No siellä on 3 maalia, 3 torjuntaa ja 7 vetoa. Limskukikin vetänyt 5 kertaa. Siellä on Pelligram ollut pelintekijän roolissa ja itse asiassa Pelligram on syöttöpörssissä jopa hyvin lähellä johtoasemaa, joka aika yllättävää niin kun miettii millaisia pelaajia siellä on. Ja nyt nappasi kivat 2 syöttöä siinä syöttöpörssiin. En tiedä, tekikö Pelligrami ekassa erässä syöttöjä yhtään kappaletta. Ihan pieni sekunti tarkistetaan toi asia. Siellä on Pelligramilla 2 assistia olemassa. No niin, erittäin hyvät tilastot syöttöpörssin voittokamppailuun. Niin siis korjaan näihin 2. Anteeksi, okei. Okay. Siis niinku yhteen laskettuna. No sit saa, joutuu vielä kaveri jännittämään. 20 sekuntia peli pelattu, Uusmaa pisti heti pienen pyörityksen alussa Orient purkipalloon lähes 1 tuumin. Ja nyt Uusmaa pääsee uuteen hyökkäykseen. Korolta liian kova syöttö, mutta sinne saattaa ehtiä vielä joku. Ei ollut kukaan paikalla. Ja tässä vaiheessa varmaan hyvä mainita, kun pelissä ei ihan hirveitä tapahdu, että Rocket Leagueissähän on tosiaan menossa 2-kertainen expo-viikko, viikon loppu. Näin tosiaan. Juuri kun näin tuon bannerin tuossa areenan reunassa, niin tuli vain mieleen tämäkin asia. Ja tupla peintitropit kans, siellä on Rexer pistää maali, se on tolppa, nyt Oskulla on tilaa ja aikaa, se on sama tolppa ja pomppaa ulos. Siellä oli Orient sijoittanut, niin Rexer yritti pistää pieneen kulmaan. Takanurkka olisi tietty olla auki, mutta ei riittänyt taito laittaa palloa sinne päin. Rexer nyt hyvää purku itselle ja pääsee itse vielä vetää se, se on lähellä ylänurkka. Orient oli Oskulla vetopaikka, löysä veto, siellä on Limsku paikalla. Oskulla on ollut muutamakin paikka pistää kova veto maalikohde, mutta se on lussahtanut sen verran, että puolustus ehtii paikalle. Nyt on hyvä purku Pelligramilta. Ainakin kova, jos ei hyvä. Joo. Varsinais-Suomella on hyviä kovia purkuja. Siellä on ollut monta kertaa joukkuekaveri vastassa. Ja sieltä Uusmaa pistää tyylikkään syöttöpelin. Oskulta Rexerilta keskeltä. Osku menee vielä demoomaan vaan puolustaa maalivahtia, ja maalivahti joutuu ehkä hyppää aikaisia. Se oli itseasiassa tosi hieno maali. Jaha, Rexerille ei kelpaa pallo, mutta kaveri kelpaa. Otetaan yksi pois ja sieltä pääsee Limsku missaamaan pallo. Nyt on muuten ilkeä pallo sinne kulmaan. Siellä on Orientti, lukee se oikein, ottaa haltuun ja pääsee vielä jatkamaan flikillä pallo itselle. Pääseekö vielä jatkamaan? Pelligram jatkaa ohi, Orient vetää ja Rexer. Nyt jousitti Rexer kyllä. Siinä toi Pelligramin feikki tais vähän... Osuko Pelligrami tässä lopussa? Ei osunut. Hyvin haki. Haki sitä osumaa. Kyllä haki. Rexer sanoo Toivottavasti kaveri opettaa miettimisen ja aloittaa pelaamisen, koska tässä vaiheessa ei parane miettiä edellisiä tilanteita. Varsinais-Suomi lähtee heti painaa päälle Rexerilta. Ei ollut hyvä syöttö, näytti jo hetken, että se olisi menossa omalle, mutta se oli ihan pitkällä. 2 jätkää ilmassa, Osku syöttää Korrolle. Oi, mikä pinch! Vähän se vielä, kun olisi korkeutta, tai siis leveyttä säätänyt, niin... Joo, sieltä Rexer voittaa Orientin haaste, ja se Osku nopeasti ilmassa. Nyt on hyvä syöttömaali, ettei Orient joutuu ottaa vaikeen puru. Ei pääse Osku, ei pääse puolustus, ei pääse hyökkäyskään siihen väliin. Sieltä viimein Varsinais-Suomi purkaa paineen. Oskulta ceiling shotti. Tuleeko vielä? Tuossa itselle vielä. Siitä kun olisi pistänyt boostin pohjaan, olisi voinut päästä air dribbleen suoraan ceiling shotista maan kautta, mutta ei ihan onnistu. Nyt on huono purku Orient. Korro vetää ja se on. Ai sentään, siellä kävi demo maali edustalla. Orientin huono purku kostautui sen ansiosta. Kumpi oli sankari? Oliko se Rexer vai oliko se Osku? Mutta erinomainen demo. Kaksi yksi johto Uusmaalle. Ai, Limsku oli vähän liian edessä tossa.
Pelikrammin hyvälle syötölle. Rexerillä komea lento, ai ai sentään, mikä maali. Siinäkin oli sitä joukkuepeliä. Kato, Korro flippaa pallon Rexerille ja backboardiin ja ai ai. Bam. Hyvin Usma on ottanut useamman hyvän syötön ja niillä tehnyt, kun Pelikramin Vaakunan ikä yksi kovimmista syöttökoneista, syöttö epäonnistuu, niin Uusmaa tekee heti syöttömaali ja Osku pääsee 1-1 tilanteeseen. Se ei ole kiva tilanne, koska Osku on hyvä sellaisissa, mutta Timsku ehtii, Pelikran vetää kaukaa ja sieltä Nemo. Ei, pelkkä tökkäsy riitti, Korro jäi ihan jojoon tohon tolppaa vasten. Olin lähdössä hyppäämään ja yhtäkkiä olikin tolppaa vasten. Ja onneksi Pelikram ei vetänyt vasempaa ylänurkkaa, vaan veti juuri oikeeseen reunaan ja 3-2. Varsinais-Suomi hyvin mukana pelissä. Sieltä tuleeko lisää, Pelikram ei saa osumaan. Siinä olisi ollut paikka. Limsku lähtee driblaamaan 50-50. Voittaa Osku, Oriento paikalla. Osku voittaa senkin 50-50 vielä. Vastustaja kulmaa. Oi oi, siellä tuli missi. Siinä oli hyvä syöttöpaikka. Limsku pääsee täydellä boostilla. Aidrible, Osku on paikalla. Purkaa kovaa. Orientti hienosti haisto sen. Se on keskellä. Siellä on hyökkäys paikalla. Ei ole hyökkäys paikalla. Reiksä purkaa. Nyt on hyökkäys paikalla. Osku Limsku menee 50-50 maaliin eteen, siellä oli vähän kaksi jätkää haistelemassa sitä, niin ei päästä nopeasti palloa. Orient backboardi, nyt on ilmas, tuleeko nice shotti, siitä ei. Limsku, uskaltaako Pelikram lähtee, vähän viivyttelee liikaa ja Korro pääsee viemään pallo. Sieltä iDribble, Osku kohde Orientti fiftaa pallo, Osku pääsee nyt palloon, se on ylänurkkaa kohde, Limsku pitää torjua ja torjuu. Minuutti viimeistä erää menossa. Limskulta hyvä syöttö Pelikramilta, jolta epäonnistuu kyllä se kosketus. Ja Osku rauhoittaa, erikoinen syöttö Rexerille toimii. Limsku missaa, Orientti on joutunut aika paljon olettua maaleja. Nyt käyttää kaiken boostin, että saisi pallon haltuun. Ja Korro tulee ja vie pallon siihen keskelle. Nyt paha missi. Nyt on tyhjä maali. Etkoneen, miten se tyhjä maali avautui? Näin, että Limsku oli puolustuksessa, mutta Korrolle avautui, kun avautukin tyhjä maali. Limsku oli huonosti sijoittunut, kierteli vähän väärään suuntaan ja seuraus palloa. Ja nyt Uusmaa 4-2 johdossa. Orientil on siinä, pääseekö vetää ground pinch? Ei, oli paikka siitä saada hyökkäystä. Nyt tarvitaan nopeasti suorituksia. Pelikran maali eteen, Rexer purkaa ja Pelikran joutuu, ei uskalla tehdä backpassia. Ja siinä oli ehkä Rexeri liian lähellä. Katoppa Osku. Seinältä hyvä sijoitus ja se ratkaisee tän ottelun viimeistään. Hyvä veto sinne yläpeltiin. Siellä oli Limsku, olisi torjunut lähes kaiken muu. Ei ollut kova. Oskun veto on vähän haukuttu, että ne on ollut hitaita, mutta nyt oli tarkka. Sehän oli totta puhuen 122 mailia tunnissa, anteeksi kilometriä tunnissa, mutta se johtui siitä, kun otti vielä uuden kosketuksen maalilinjalla palloa. Ja timeri laskee nolliin, Uusmaa voittaa 2-1 ja nyt päästiin juuri siihen, että kun Uusmaa voittaa 2-1, niin Pirkanmaa voi vielä päästä kolmanneksi voittamalla Uusmaan 3-0 seuraavassa pelissä. Joo, tästähän tulikin jännempi kuin mitä osas odottaa tästä kärkikahinoista. Joo. Ensimmäiset kaksi on varmat, mutta kolmossijalle saatiin tosiaan sitä syheröä ja jännittävyyttä vielä. Jos katsotaanpa vähän, niin miltä sarjataulukko näyttää pikaiseen tässä. Hei, jos jollain on kysymyksiä Uudenmaan jätkille, niin heittäkää chatissa. On mahdollista, että käydään haastattelemaan. Joko sä kävit päivittämään meidän challongeen? Minullahan ei ole oikeuksia. No, onko sulla tuloksia heittää? Mä voin kyllä raportoida ne tänne, niin saadaan heti reaaliaikaista dataa. Ei, totta puhuen, ei ole tuloksiakaan raportoida. Ei minulla oikein mitään. Minusta ei ole mihinkään. Moottoriturva. Tilannehan kuitenkin on se, että Uusmaa nousi 18 pisteeseen ja Varsinais-Suomi niin ikään 18 pisteeseen, mutta keskinäinen ottelu on mennyt Uudellemaalle, joten todennäköisesti Uusmaa tulee olemaan kolmas. Eli se ainoa mutta on, jos Pirkanmaa voittaa Uudenmaan 3-0.
Ja koska Pirkanmaa ja Varsinais-Suomi ovat pelanneet matsinsa, joka päättyi Varsinais-Suomelle, niin on hyvin todennäköistä myös, että Varsinais-Suomi on neljäs. Joo, laitetaan vielä toi taulukko. Crispeiltä kysymys näkyy. Korrolle. Sano Korrolle, että tulee pelaa muunkaan. Tota en kysy. Ja sillä aikaa chatissa ei tullut tarpeeksi laadukkaita kysymyksiä, niin Uudenmaan kaverit häipyivätkin jo pelikanavaltaan. Sieltä nonsenselta kysymys. Kuka on pahin playeri vastustaja ja miksi se on Päijätäme? Sitä voisi tietysti kysyä Uudeltamaalta, koska he saattavat jopa kohdata Päijät-Hämeen ensimmäisellä kierroksella. Mä kyllä uskon, että Pohjois-Suomi tai Länsi-Suomi nousee siitä ohi. Toki Länsi-Suomi kyllä voi vielä nousta ohi. Joo, varmaan pitää jättää kysymykset seuraavaan kertaan, eli se on kyllä mielenkiintoinen tilanne tosiaan, jos Varsinais-Suomi on Uusmaa aika lähellä sitä kolmospaikkaa. Varsinais-Suomi pelasi tänään viimeisen ottelun, se Uusmaalla on vielä yksi jäljellä, niin ensimmäinen kierros saattaa olla Varsinaiset vastaan Pirkanmaa. Kyllä vaan kyllä. Mä päivitin nyt tän ton taulukon, niin voit katsoa miltä se näyttää päivitetyssä muodossaan. Joo. Näytitkö muuten noita ottelun statseja tuossa? Ottelustatseja. Ottelustatsithan saat tuosta. Pitäisikö niitäkin vielä ainakin vilkasta, että vilkaisi ihan ihmeessä. Joo, tää on tietysti paha, kun tässä pitää odotella vähän aikaa kännykällä, että se tulee näkyviin se ottelustatsi. Eihän tässä nyt monta sekuntia viivettä ole. Kymmenisen sekuntia sitä taitaa yleisesti olla. On kyllä Orientti paiskinut töitä. 4+2 ja 10 torjuntaa. Tuo Limskun demotilasto on kyllä vähän surkeita katsottavaa. No joo, Limsku toki otti sen hyvän blokin siinä Korro viimeisessä pelissä. Siitähän ei tilastomerkintöä tuu, mutta se oli loistava suoritus. Mut joo, kyllä tossa näkyy, että Uusmaa on pikkasen enemmän laukonut, pikkasen vähemmän, aika paljonkin vähemmän joutunut torjumaan. Et Varsinais-Suomi ei ole nyt viimeisessä kahdessa pelissä ollut kaikkein terävimmillä. Et toivottavasti heidän sitä kovinta piikkiä ei ole vielä. Tai toivottavasti se on vielä tulossa, koska he pelejä oli tosi mukava katsoa alkukaudesta. Toki vastus Uusmaa on ennakkoon yksi kovimmista joukkueista, eli ei ollut helpoin. Ehkä joo, Pirkanmaata etkö vastaan. Etkö sä rankannut Uudenmaa top 3 silloin ihan kauden aluksi? Joo, Uusmaa, Keski-Suomi ja Pohjois-Suomi oli mun alkurankeissa. Suur-Savo, joka on voittanut lohkon, niin ei ollut siellä top 3. Hieno puujalka nonsense, en kuitenkaan toista sitä. Onks meillä nyt, ei kai meillä sen kummempaa tässä oikeastaan oo, että voidaan varmaan siirtyä tonne, se ajattelin siirtyä Rocket Leagueen puolelle. Tulkaa joku kantaa mut Jamppi kolmoseen, kiitti. Mä voin tulla pelaan sunkaan. Mutta joo, eiköhän me pistetä pillipussiin tältä iltaa tämän osalta ja joo. Odotellaan seuraavia pelejä. Siellä oli tulossa vielä pelaamattahan on seuraavat ottelut, joiden päivämääriä ei ole vielä tiedossa. Siellä on Pohjois-Suomi, Länsi-Suomi, Uusimaa, Pirkanmaa ja Kaakkois-Suomi, Pohjois-Suomi vielä pelaamatta. Eli 3 runkosarjaottelua vielä pelaamatta. Hetkinen, onko niitä enää 3? Enää 3, kato siinä on striimissä. On niitä enemmän. Häh? Mitä niitä niin? Niitä on 4. Mikä on 4 pelaamatta? Se on Uusimaa, Pirkanmaa. En tiedä, niin, sanoitko sen? Mä sanoin Pohjois-Suomi, Länsi-Suomi, Pirkanmaa, Uusimaa ja Kaakkois-Suomi, Pohjois-Suomi. 3 ottelua. Länsi-Suomi Satakunta. Missä sä semmosen näet? Viimeisellä kierroksella. Häh? Joko mulla pugaa tämä numero 11. Aivan niin joo, tässä oli tässä streamin puolella tää vika, että tää ei näytä ku 9 ensimmäistä kierrosta. Joo, no niin. Aivan, joo, kyllä, olet ihan oikeassa. Ja siellä on siis Pohjois-Suomi Suur-Savokin vielä jäljellä viimeisellä kyllä, kierroksella. Kyllä, joo, eli 5 ottelua jäljellä, pahoittelut. Ei mitään, tuli sekin selvitetty. Ja nyt voidaan vielä sanoa se, että Pohjois-Suomi on niissä 3, että nyt kuule
vauhtia niihin peleihin. Ollaan me Pohjois-Suomeen vähän otettu yhteyttäkin, että nyt niitä pelejä tarvitsisi pelaa kohta pois, kun kaikki muut alkaa olla pelannut omansa. Kyllä vaan, kyllä. Eiköhän näin positiivisesti. Striimi tällaiseen positiivisuuteen. Justi. Se on meidän puolesta, morjens. Moro.